totuuden hetki edessä. Hauki menee nyt vaakaan ja mä veikkasin 1,5 kiloa ja Jartse veikkasi yli 2. Ja no, onhan se kauhia peto. Ei muuta kuin laita vaaka kiinni. On 2350 grammaa. Niinkö on? Joo. Täänpä kun se on tuolla nollilla. Noin. On siinä nyt. Vähän yli 2 kiloa. Juuri yli 2. No niin. Juuri yli 2. Sä olit lähempänä. Joo. Ei muuta kuin perkaus operation. Yes. Ihan nopea puukonhuolto. Siinä on limaa aika lailla tuossa pinnassa. Se on se hauen nahka. Täytyisi kyllä, se kun ottaa pois, niin se lakkaa haisemasta hauelle. Sehän otetaankin pois. Se on se juttu, että tästä saadaan kurneen ruokaa juuri sillä lailla. Näin saatiin sappi piettyä eihenä, kun puukko meni tuon vinoutti. Jos painaa noin, niin silloin sapettaa. Joo, ja näissähän se tekee kalaan aika pahan maun, jos se... Joo. Filettä. No. Meillä oli tämmönen blondi tällä kertaa tämä. Että tosiaan paljon tummempia nämä kalat. Mutta iso G on näköjään blondien perään tällä kertaa. Joo, nyt oli blondi oli nyt suosiossa. Mutta edelleen oli erikoinen kala, kun sä sitä kajautit, ja se ei jäänyt potkiin eikä mitään. Että... Joo. Unohdettiin miten tarkistaa sen minun katiskan, mikä siellä on. Se jäi. Pistätkö sä sen roikkuun? Mä roikkuun, että otetaan nuo yluun. Noniin. Kavereitten jatkoksi. Otetaan ensin tuo evää tuosta. No, lähtikin nuo kylkiruudut tuossa äsken. Vattat vastakkain. Tuo evää tuosta. Noin. Sitten menee. Kuuluu tuommoinen rapina. Tässä oli semmoinen viiva, veittiin siitä. Sitten tämän viivan ja selän puolivälistä toinen veto. Hyvin herkällä kärjellä. Sitten pannaan puukko vähän näin kuin lappeelle. Ensimmäiseen viiltoon. No. Sitten kakkosviilto sama juttu ja puukko vähän lappeelle. Siinä muuten tämän saman pöydän ääressä, kun mä puhuin niistä vanhoista videoista, niin on Niklas pikkupoikana, se tässä häärää tätä kalan siivoamista, muista kun se tormakkaasti siivosi kaloja tässä. Joo. Mutta se on niin kuin ollut se, että kalamiehen pitää itse opetella nämä hommat. Ja... Kyllä. Ja se kala, mikä otetaan, niin se syödään, eikä niitä päästellä pois turhan päin. Siinä on nyt yyruodut tuossa. Sitten otetaan vielä tämä. Siinäkin on paljon lihaa tossa. No, kissa syö meillä nuo. Jaa. No se hyvä kissakin saa sitten evästä. Oh. Siinä se. Siinä on meillä ruodoton haukifile. On ja komia punainen tältä puolella. On, se on Jeriksen lohi. On Jeriksen lohi. Niin, ja tässä on Jeriksen Haukimeister J. Rossi, eikä mikään paperossi. Eikä amerossi. Ei. Joo, se on. Ja sitten toinen.
Kuvataan nyt sekin vielä tässä, kun filmiä riittää, niin kuin sanotaan. Joo. Evä pois. Tässä on vielä noita kylkiruotoja. Nekin. Ja sitten taas kalavatta ja oma vatta vastakkain. Tuosta vetoa. Toinen veto. Sitten mennään tuosta puukko happeleen. Tuosta. Siinä on taas yyrohdot kissalle. Kissalle. Sitten nahka pois. Tässä puolivälissä monesti saattaa katketa, mutta se pikkusen puukkoa nostaa taas. Ihan pikkusen. Mennään tuosta vähän. Levitä. Tehdään näin. Noin. Ja taas meillä on miltei ehkä vähän. Pikkusen, mutta ei sitä nyt lasketa. Tämä ensimmäinen oli ihan On hieno. loistava. On. Siinä se on. Sitten vielä tietenkin otetaan maksakin. Maksa talteen. Nyt ei tehdä sitä mikä se nimi oli, kun tehtiin niitä? Ennustuksia. Ei vaan, niitä suolia paisteltiin. Niin, siiansuolia, joo. Niin. Laitatko sä ton kalasoppaan vai tohon paistinpannulle? Paistinpannulla. Kato, sappia ei ehjäksi. Joo. Sedä. Se on näti. Joo. Näin. Lähetys päättyy nyt tähän. No niin.